Mun nimi on Jere Sepponen. Mä opiskelin Laurean Leppävaaran kampuksella tradenomiksi. Mun suuntautuminen oli taloushallinto. Mä oon valmistunut Laureasta vuonna 2018. Valmistumisen jälkeen mä työskentelin ensin 3 vuotta tilintarkastuksessa ja sen jälkeen mä siirryin tänne Polarputki Oy:lle kontrolleriksi. Polarputki Oy myy terästuotteita ja niihin liittyviä palveluja pääasiassa suomalaisille konepajoille. Mun työnkuva näin kontrollerina on hyvin laaja. Siihen liittyy monenlaisia taloushallinnon tehtäviä. Esimerkiksi siihen kuuluu erilaiset talouden selvitystehtävät, analyysit, tiedonhankinnat ja toisaalta sit näiden asioiden viestiminen selkeästi johdolle. No, opintojen tärkein anti oli ehdottomasti projektityöt, joita tehtiin ryhmässä. Että niissä ryhmätöissä oppi tekemään monenlaisten ihmisten kanssa monenlaisia eri tehtäviä ja myöskin ihan oikeiden niin kuin työelämäkumppaneiden kanssa. Ne oli kyllä mun mielestä parasta, mitä niin kuin opiskeluissa oli. No, eniten hyötyä opinnoissa niin on kyllä ollut siitä, että on oppinut itse niin kuin miettimään, että miten asiat kannattaa tehdä. Et ei siellä opinnoissakaan kukaan sanonut, että tämä on se tapa, jolla hommat teette, vaan saatiin itse, oli ne sitten yksilötöitä tai ryhmätöitä, niin itse miettiä, että miten parhaaksi nähdään tehtävät suorittaa. Et se on semmoinen taito, josta hyötyy ihan kaikissa työelämän tehtävissä. No, erityisesti jäi kyllä mieleen 2 tämmöistä projektia, jotka tehtiin. Me tehtiin itse asiassa samalla projektiryhmällä molemmat projektit. Ja siinä oli kyllä päästä tutustua ihmisiin ja niin kuin sai ihan kavereitakin sitä kautta. Et niissä oppi laaja-alaisesti tuntemaan näitä yrityksiä ja miten ne toimii ja tekemään ihan niin kuin todelliset työelämäprojektit niissä molemmissa yrityksissä ja hyödyntämään myöskin niin kuin heidän liiketoimintaa. Nämä oli molemmat heti siinä ensimmäisenä opiskeluvuonna, melkein heti opintoja aluksi. Siitä sai kyllä semmoisen tosi hyvän ja lentävän startin niihin opiskeluihin heti. No, melkein kaikissa taloushallinnon tehtävissä niin kirjanpidon osaamisesta ja tilinpäätöksen ymmärtämisestä on kyllä suuresti hyötyä. Et näitä asioita ainakin opiskeltiin koulussa ja niille oli omat kurssinsa. Että kannustan kyllä ottamaan talteen ne tiedot ja taidot, mitä ihan näillä kirjanpidon kursseilla opetellaan.